jännittävä elämä. No, on siinä ollut surujakin. Sota vei monta sukulaista ja lapsia ei meille suotu. Lupaava urani konserttipianistina meni onnettomuuden myötä. Ja silti olette noin reipas. Itse romahdan ihmisenä viikoittain. Ja aika pienistä, yleensä vivahdeasioista. Niin. Olen elämässäni oppinut, että se mikä ei tapa, ahdistaa. Tähän! Hyvää huomenta! Helsingissä ollaan lakkauttamassa poliisiasemia ja meidän tulee näyttää tehokkailta. Eli sen sijaan, että pidättäisimme juoppoja asemilta, käymme isolla volyymilla huumeiden vastaiseen taisteluun. Huumeasiantuntija Paatinen on tullut puhumaan meille asiasta. Ole hyvä, Paatinen. Eli huumeet ne kaikkialla rehottaa. Kaveritsua kokeilema kehottaa. Huumeet ne kaikkialla rehottaa. Huumeita mukava on kasvattaa. Ei, ei noin, ei noin. Miten se sana oikein menikään sinne sitten? Huumeet ne kaikkialla rehottaa. Kaveritsua kokeilema kehottaa. Huumeita kun kivasti polttelee, niin tajuntasi räväkästi laajenee. Valistat sä oikeesti nuorisoa huumeen vastaisella rap-biisillä? Joo, mitäs tykkäsit? Tajuat sä, että tollanen alentuvan tätimäinen ja kömpelön lähestymisyritys luultavasti lisää niiden halukkuutta kokeilla. Hei, rap on nuorisokieltä ja musta toi biisi on erittäin tarttuva. No ei ollut kauhean tarttuva. Oli tarttuva. Minulle jäi korvamadoksi saman tein. Huumeet ne kaikkialla rehottaa. Huumeita mukava on kasvattaa. Huumeet ne kaikkialla rehottaa. Kaveritsua kokeilema kehottaa. Huumeita kun kivasti polttelee, niin tajuntasi räväkästi laajenee. Ei, ei! Korvamaton luikerseli alitajuntani ikävästi. Lääkkeet! Lailliset lääkkeet. Hirmuinen rööt, on mulla metsässä töin, ja siellä mä asustelen, ja sieltä mä liipailen. Pitilipitä, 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 pitilipitä.